Olipa kerran erässä viehättävässä pikkukaupungissa kaksi seikkailun haluista koiraa nimeltä Mona ja Sepi. Eräänä aurinkoisena iltapäivänä he päättivät tutkia paikallista kirjastoa, paikkaa, joka oli täynnä loputtomia tarinoita ja salaisuuksia. Kun he astuivat kirjastoon, vanhojen kirjojen ja kiillotetun puun tuoksu täytti ilman. Monan korvat nousivat innostuksesta, kun taas Sepi heilutti häntänsä, innokkaana löytämään, mitä hyllyjen takana oli. He kulkivat käytävillä, tassut pehmeästi mattoa vasten. Yhtäkkiä he törmäsivät piilotettuun oveen kirjaston takaosassa. Ovi oli hieman raollaan ja lämmin valo virtasi sisältä. Uteliaisuus voitti heidät ja he työnsivät oven auki kuonollaan. Hämmästyksekseen he löysivät salaisen lukuhuoneen, joka oli täynnä värikkäitä tyynyjä ja valtavan kirjan, joka näytti hohtavan. Mona ja Sepi hyppäsivät tyynyille, ja kun he avasivat kirjan, sivut alkoivat kimaltaa. Sanat leijailivat sivuilta, pyörien heidän ympärillään kuin tulikärpäset. Kirja oli taianomainen. Se vei heidät eri tarinoihin, joissa he kohtasivat rohkeita ritareita, nokkelia kettuja ja jopa viisaan vanhan pöllön. He viettivät iltapäivän hyppien yhdestä seikkailusta toiseen, ratkaisten arvoituksia ja auttaen hahmoja, jotka tarvitsivat apua. Mona käytti tarkkaa hajuaistiaan löytääkseen piilotettuja aarteita, kun taas Sepin leikkisä luonne toi naurua jokaiseen tarinaan. Kun aurinko alkoi laskea, he tiesivät, että oli aika palata todelliseen maailmaan. Viimeisellä käännöksellä valtavan kirjan sivuista he löysivät itsensä takaisin kirjastosta, ympärillään tutut kirjahyllyt. Mona ja Sepi lähtivät kirjastosta sydämet täynnä tarinoita ja mieli vilisevänä innostuksesta. He lupasivat palata taianomaiseen lukuhuoneeseen, tietäen, että jokainen vierailu toisi mukanaan uusia seikkailuja ja ystävyyksiä. Ja niin kaksi koiraystävystä jatkoivat tutkimusmatkojaan, aina etsien seuraavaa tarinaa, joka odotti löytämistään.